Tervehdys! Nyt se on tosiaan poliitikkojenkin lomat lusittu. Sen huomaa siitäkin, että valtiovarainministeriön sisäisissä budjettineuvotteluissa ensi vuoden valtion budjettiin saatiin aikaiseksi 12,2 miljardin euron alijäämä. Tämä johtuu osaksi korkomenojen kasvusta. Nimittäin ensi vuodelle ennakoidaan jo 3,5 miljardin euron korkomenoja, ja semmoisella summalla tekisi jo yhtä ja toista. Sillä voisi tehdä esimerkiksi Turun tunnin junan, eli tämän niin sanotun länsiradan, mutta minkäs teet, jos ei rahaa ole? Nyt tietysti joutuu pohtimaan, että tuleeko tästäkin semmoinen ikuisuushanke, että kummasta saadaan ensinnä sopu aikaan, länsirata vai länsiranta? No, tässähän on maailmalta esimerkkejä siitä, että pikkuhiljaa opitaan, että eivät ne nollakorot tosiaan tainneet ihan ikuisia olla. Kaikki eivät vaan heti ota uskoakseen. Esimerkiksi Japanissa tarvittiin vain pikkuinen vihjaus siitä, että korot saattaisivat nollasta johonkin jopa nousta, niin saman tien pörssi romahti, että aina välillä tulee pikkusen vähän niin kuin ihmetelleeksi myös näiden niin sanottujen markkinavoimien touhuja. Tiedot Sumin ja Kurskin suunnalta Ukrainan ja Venäjän rajalta täsmentyvät, ja nyt näyttää entistä selvemmin siltä, että Ukrainalla on alueella käynnissä jonkin sortin sotilaallinen erikoisoperaatio, ja tämä ilmiselvästi hämmentää Kremlissä, koska siihen pitäisi jotenkin vastata, mutta eikä sille Ukrainalle nyt oikein sotaakaan voi enää julistaa. No, Yhdysvalloissa Kamala Harris ja Donald Trump kohtaavat televisioidussa vaaliväittelyssä syyskuun 10. päivä. Tämä on nyt varmistunut, ja samalla on varmistunut se, että Kamala Harrisin varapresidenttiehdokas on Suomessakin käynyt Minnesotan kuvernööri Tim Walz. Heti kättelyssä Trumpin kampanjatiimi ennätti jo julistaa, että Walz on vaarallinen liberaali, mistä tietysti seuraa, että tai voi päätellä, että hänhän on tosiasiassa reserviläinen opettaja ja kepulainen, tai no, korkeintaan demari. Olympialaiset ovat sitten sunnuntaina ohitse, ja ei muuta kuin päättäjäiskohua odottelemaan. Moni sanoo, että hyvä kun päättyvät, sillä Suomen kisamenestys oli historiallisen huono, enkä nyt viitsi tähän hirveästi hehkutella sitä kulunutta vitsiä, että olympiakomitea voittoa tavoittelematon kansalaisjärjestö. Mutta nykyaikaisten olympiakisojen historiassa, siis kesäkisojen, Suomi ei ole vielä kertaakaan jäänyt mitalleita, joten jotainhan tässä tarttisi tehdä, ja ratkaisu löytyy tietysti siitä, että otetaan oppia kansainvälisestä kehityksestä ja lisätään koulujen liikuntatunneille krikettiä, vaikka sitten pesäpallon kustannuksella, sillä krikettikentiltä ja erityisesti krikettisyötöistä oppinsa oli hakenut myös pakistanilainen olympiavoittaja Ashraf Nadim.